Tervetuloa seuraamaan ilmalämpöpumpun asennusvideoa, jonka tarjoaa KKH Luoman ilmaenergia.fi. Tämän videon avulla opit ilmalämpöpumpun asennuksen seikkaperäisesti alusta loppuun saakka. Ilmalämpöpumpun asennuksessa sisäyksikön paikan valinta on hyvin tärkeä seikka. Ja usein halutaan, että tämä sisäyksikkö tulisi hyvin näkymättömään paikkaan, esimerkiksi käyntioven yläpuolelle, mutta se ei ole aina paras mahdollinen paikka, koska ilmalämpöpumpulle on hyvin tärkeää, että se tulisi avaraan paikkaan, missä ilma pääsisi leviämään mahdollisimman hyvin joka puolelle huoneistoa. Tässä asennuskohteessa päädyttiin olohuoneen päätyseinään. Ja päätyseinä on hyvä paikka tässä tapauksessa myös ulkoyksikköä ajatellen, koska ulkoyksikkö jää piiloon takapuolelle. Kun asennuspaikka on valittu, merkitään asennuslevyn avulla läpivientireiän paikka. Läpivientireikä puolestaan vaihtelee vähän mallikohtaisesti ja asennusohjeissa on merkintä ilmoitettu, miten sen pitää mitoittaa. Tärkeintä on kuitenkin, että reikä ei jää liian alhaalle, ettei se jää näkyviin. Kun paikka on merkattu, porataan läpivientireikä ohuemmalla terällä. Sitten vaihdetaan noin 65-70 millinen pora. Jos materiaali on puuta, käytetään ihan normaalia rasiaterää, tai tässä tapauksessa kun on tiiltä, käytettiin timanttiporaa. Myös asennuslevyn paikat merkataan, laitetaan roput ja ruuvit. Jos on puuseinä, riittää pelkkä puuruuvi. Yleensä 5 kappaletta kiinnitysruuvia riittää pitämään noin 10 kiloisen sisäyksikön hyvin paikallaan. Seuraava työvaihe onkin nestelinjan kiinnitys. Laitteessa on noin 0,5 metrin nesteputket, mihin kiinnitetään nestelinja. Nestelinja voi olla metritavaraa tai valmis liitäntäputki, missä on jo laippaliitokset ja mutterit paikallaan. Sisäyksikön etusäle irrotetaan ja avataan kytkentärasian kansi. Kytkentärasian kannen alla on liitäntäruuvit sisä- ja ulkoyksikön väliselle johdolle. MMJ 4 tai 5-kertainen S kuoritaan. Tämä 5. karva, jos on 5-kertainen, jätetään varalle sinne. Noin 10 milliä paljastetaan johdintaa. Pujotetaan laitteen takaosasta. Ja kytketään sisäyksikön liitin ruuvien alle. Ilmalämpöpumpun varsinainen syöttö voidaan kytkeä joko sisäyksikön tai ulkoyksikön kautta. Tässä tapauksessa kytkemme sisäyksikön kautta, koska maddotettu pistorasia on sopivasti ilmalämpöpumpun alapuolella. Silloin liitosjohto täytyy olla taipuista johtoa. Kytketään samasta liitäntäaukosta ja liittimet yleensä laitetaan 0 ja vaihe 1 ja 2 nastan alle, samojen johtojen alle kuin laitteiden välinen välijohto. Mutta ohjauskarva, joka on 3 tässä tapauksessa, on varoittava, ettei siihen vahingossa kytketä virtajohdinta. Sitten liitäntä kotelon kansi kiinni. Ja laite onkin valmis sähköjen osalta sisäyksikön puolelta. Seuraava työvaihe onkin nestelinjan kytkeminen. Irrotetaan kuljetusaikaiset suojat. Nyt tässä tapauksessa, kun on valmis liitäntäsarja, on laippaliitokset tehty ja on hyvin tärkeää laittaa öljyä kartion
liitoksen molemmille puolille ja varsinkin liitäntäpintaan, koska se toimii tässä tapauksessa ikään kuin tiivisteliimana. Sormin pyöritetään mutterit paikalleen, että varmistutaan, että ei mene väärälle kierteelle. Kiristys tapahtuu joko jakoavaimia käyttämällä tai momenttiavainta. Mikäli käytetään jakoavainta, mutterit kiristetään kireälle, mutta varotaan vetämästä liian lujalle, koska suurin osa nestevuoroista tapahtuu juuri tämän pienemmän putken kautta, että se on vedetty liian tiukalle. Kun mutterit on kiristetty, katkaistaan eristettä hiukan ja vedetään samalle tasalle. Kun eristeet ovat limittäin, vedetään ilmastointiteipillä eriste tiukasti kiinni putken ympärille ja näin saavutetaan hyvin ilmatiivis liitäntä. Tämä estää kondenssiveden kertymistä ja myös suojaa mahdolliselta lämpöhukalta. Ilmastointiteippiä ei kannata säästää varsinkaan läpivientireiän kohdassa. Seuraavaksi laitetaan kondenssivesiputki kesäaikaista jäähdytystä ajatellen. Kondenssivesi kertyy sisäyksikön kautta. Laitteessa on taas 0,5 metrin oma putki, mikä liitetään taipuisaan kondenssivesiputkeen ja laitetaan kiristyslemmari tiukasti päälle. Kun kaikki putket on liitetty, niputetaan ne vielä ilmastointiteipillä. Kondenssivesiputki, liitäntäputki, siis nestelinja ja laitteiden välinen sähköjohto. Läpiviennin kohta vedetään erityisen huolella useamman kerran. Huomioi, että kondenssivesiputki täytyy olla laitteen alareunassa. Noin 0,5 metrin välein kannattaa laittaa ilmastointiteipit, mikä helpottaa putkiston asentamista asennuskouruun. Laite onkin valmis asetettavaksi seinälle. Putkisto työnnetään lävitse ja sisäyksikkö kiinnitetään kiinnityspeltin varaan. Painetaan alareunasta, joka naksahtaa paikalleen. Seuraavaksi voidaan tässä tapauksessa, kun syöttö tulee sisäyksikön kautta, laittaa taipuisa liitäntäjohto tarrakiinnike kourulla siististi nurkkaa vasten. Tarrakiinnike kouru kannattaa painaa tiukasti kiinni jotain apuvälinettä avuksi käyttäen. Pehmolelu apina oli tässä kohtaa hyvä apuväline. Seuraavaksi kiinnitetään pistotulppa. Pistotulpan liitäntä vaatii erityistä huolellisuutta, varsinkin maaroituksen kanssa. Ja on huolehdittava siitä, että pistorasia sisäpuolella on varmaankin maaroitettu. Vanhemmissa taloissa ei ole aina maaroitettuja pistorasioita. Maaroitusruuvi avataan. Kiinnitetään maaroitus keltavihreään johtimeen abikoliitin, mikä puristetaan tiukasti kiinni. Kiinnitetään pistotulpan maaroitusliittimeen. Tällä apikoliittimellä varmistetaan maaroitusliittimen johtimen pysyminen kiinni.
Kiinnitetään nolla- ja vaihejohdin. Lopuksi vedon poistin kiinnitetään tiukasti paikalleen ja suoja pistotulpan päälle ja mutteri lopuksi paikalleen. Sisäyksikkö onkin valmis ja siirrytään ulkoyksikön asentamiseen. Ulkoyksikön suojakotelo avataan ja varmistetaan, ettei ole mitään kuljetusvaurioita ulkoyksikössä. Ulkoyksikön suojaverkko takaa, joka on kuljetusaikainen kennonsuoja, poistetaan. Tämä voi aiheuttaa jään kertymistä, mikäli sitä ei poisteta. Sokkelikiinnikkeen kiinnityskohdat merkataan. Katsotaan vatupassilla vaakasuoruus ja myös pystysuoruus. Porataan 12 millisellä poralla. Nämä 4 ruuvia kannattavat hyvin sokkelitelineen. Ja koska ulkoyksikkö ei paina yleensä maksimissaan kuin 40 kiloa, on taattua, että laite pysyy paikallaan.